Juhana Stalalta moi. Tänään me vieraillaan keittiömaailmasta Vantaan Tammiston myymälässä. Käydään morjestaan Valtteria ja tutustutaan Stalan terästasoon. Tulkaa mukaan. Moro Valtteri. Morjesta. Me tultiin tutustua Stalan terästasoon. No niin, hienoa, että pääsitte tulee. Mennään kattoo. No niin, morjesta. Mun nimi on Valtteri Järviluoma ja me ollaan tänään täällä uudistetussa Vantaan Tammiston keittiömaailmassa. Mitä mieltä, Valtteri, on terästasoista tänä päivänä ja miten näet, mitkä ovat niiden edut? No, mä nostaisin esiin ehkä 4+, eli mitoitusmahdollisuus. Sitä on mahdollista mitottaa 5 mm välein aina 3 metriin saakka. Sitten tietenkin hygienisyys, eli bakteerit ei pesiydy terästasolla. Helppohoitoisuus. Sitten tietty noin uudet Stalatex-kuosit, niin ne on todella suosittuja ollut. Kuka on tyypillinen terästason asiakas? No, mulla on ollut oikeastaan jokaisesta ikäryhmästä asiakkaita, eli on nuoria pariskuntia, ketkä haluaa sitten vähän sellaista industrial-tyyppistä ulkonäköä niiden keittiöön. Sitten löytyy ihan keski-ikäistä lapsiperheitä, ketkä arvostaa sitä helppohoitoisuutta. Ja sitten on myös vähän vanhempia pariskuntia, ketkä joskus 30 vuotta sitten on hankkinut terästason ja on havainnut sen toimivaksi ja nyt haluaa sitten päivittää. Ja Stalatex-kuosit, niin moni tykkää niistä todella paljon. Terässä on älyttömän vastuullinen valinta ja niin kuin tuossa kerroit, niin pitkä elinkaari kaiken kaikkiaan. Ja mikä itseään siinä myöskin viehättää, niin on 100-prosenttinen kierrätettävyys. Miten näkisit, minkä tyylisiin keittiösuuntiin terästaso soveltuu? Se on niin moniulotteinen, että se sopii perinteisiin, se sopii just industrial-tyylisiin keittiöihin, moderneihin, suoraviivaisiin keittiöihin, että siitä on kyllä tosi moneksi. Mites näkisit sitten, että tuodaan tuonne teräksen taakse toi taustalevy myös teräksestä? Se antaa kyllä tosi hyvää ilmettä sille, että niin kuin tuossa takanakin on nostettu tuommoinen 20 senttiä nyt tuohon seinälle, niin sopii tuohon teräksen kanssa tosi hyvin. Että se mitä me tehdään paljon, pistetään laminaattia siihen, kun on laminaattityötaso, niin toi on tuon teräksen kanssa niin kuin todella hyvä vaihtoehto. Kiitos, Valtteri. Oli tosi mukava päästä vierailemaan täällä myymälässä ja kuulla käyttäjäkokemuksia terästasoista. Lisätietoa Stalan tuotteistahan löytyy meidän kotisivuilta www.stala.fi.